Terve ystävät, kuultaas. Kurkkipäänä laitoin Suomen eduskuntaan postia ja ihmisoikeuden puolesta. Missä tässä mättää? Tuossa päivällä söi jotain ruokaa, yhtäkkiä päivää tulee kurkusta. Kauhaa olo. Kaveri lähti käymään kaupassa, että selvitään. Innoittavaa, pitäisi jotain syödä. Tää on ainoa, tää on influenssa kautta, mitä on päällä. Muistakaa, ihmisoikeus puolesta voi tehdä tuonne eduskuntaan. Sitä varten ne ihmiset on olemassa ja antaa palautetta, missä mennään. Anna jo palautetta muutenkin tästä, mitä me kansalaiset ollaan kärsitty, maatalous ja muut. Pieni laulupätkä. Ystävänsä lapsien, pidä minua hyvänä, pidä meitä ystävinä. Olet minun ystäväni, ystävänsä lapsien. Pidä minua hyvänä. On ystävyyden lämpö tuo rakkauden. Muista pitää omat puolet. Tehdä aloitehtone eduskuntaa, jos mieltä painaa moni asia. Vastaa sulle keemoilla, jos oot hyvin pistänyt asiat. Me suomalaiset ollaan isänmaan rakkaudella rakennettu. Ja sotien veteraanin sanoi, NATO ei hyvä asia. Tuttu kaveri sotien veteraana sanoi mulle, jos menemme NATOon, he tulee tuota toi peliä vaan. He tekee kaikkensa. On isämaata sotaväittärän kokouksessa käynyt monta vuotta. Ja nyt loppuu kirkon seinään, sanoi niille siinä kirjeessä. Ei tässä muuta, että tsemppiä ystävät tähän arkeen. Pienyrittäjät ja muut. Sotaväittärän otot on tämä maan rakentanut. Nyt varovaisuutta siihen NATO-keskusteluun. Tämä on paha asia, tämä NATO. Jos toinen puolta tuo toisen puolella, että jos menette, he tulee. Silloin pitää sanoa. Eli lyödä toista kertaa Karjala mäntyy. Naiset ja miehet. Tämä on vakava asia. Muistakaa, lisämaan rakkaus on täällä. Hellyttää lämpöä, rakkaat kollegat ja ystävät, soittokaverit ja muut. Tää on vaan influenssa. Vähän vilustunut, en tiedä mitä on mennyt ton kurkkuun. Mutta, yöpaita tässä päällä, hiperolla. Tsemppiä, rakkaat kollegat ja ystävät. Kultaisen sävel liekin. Mistä tunnet sä ystävää, on veteraanien sydän lämpöinen. Ei uhmata isänmaata pirulle. Vaan annetaan rakkauden taika, enkelin. Ei NATO. Raamiin menee taas ääni. Hellyttä lämpöä lapsiperheet. Arkeen. Toivottavasti päästään tuossa maskikamasta sitä eroa, koska ilme tarvitaan maskeja. Meille ulkomailla nauretaan. Oletteko kuullut? Tehkää jotain, ystävät, ja päästään noin maskit pois. Jos ravintolakulttuuri pääsee eteenpäin, ne pääsee. Ei me tarvita semmoista. No bakteerikantoja, mä oon luopunut ajat sitten. Hienoa, että Suomen ystävä, kun auttaa Ukrainan väkeä ja niin poispäin. Suomen valtio ei auttanut näitä. Nyt on puhua ääni taas. Hellyttä lämpöä. Laami. Oi.